No niin, tiukka taistelu on päättynyt. Antti Halonen, kommentit pelistä. No joo, on näin Ketterille voitosta nyt ensin, mutta hyvä sisääntulo meille peli. Pitkä matka ja eka kymppi oltiin hyviä ja sitten kyllä kääntyi ihan täysin. Se toinen kymppi oli Lille Ketterillä, että sitten he hallitsi kiekkoon ja me jaakattiin ja me otettiin se eka kymppi samalla lailla, että sitten päästiin siinä. Toka erä aika tasaista, mutta Ketterillä oli kyllä maali edestä vahvat paikat tehdä kyllä maaleja, että me maalivahti otti hyvin tuossa. Sitten se ehkä vähän kulminoitu tuohon erikoistilanne pelaamiseen, että kyllä meillä oli niinku hyvätä varmaan tehdä ja ihan riittävästi ja vastustaja rankas siihen. Pahan paikkaan tuli heidän se, joka erään se, oliko se kolmas maali nyt, niin se söi kyllä meiltä mentaalienergiaa, että meidän olisi pitänyt, se nyt on ihan ymmärrettävää eilen. Harmittava tappio ja pitkä matka ja kova työ tehtiin, että saadaan ladattua ja olisi ehkä tarvittu siihen se maali, että olisi saatu energiaa, mutta sitten Ketterä ansaitsi ton verran ja teki maalit ja sai hurmoksen päälle ja sitten oli vaikeaa. Joo, pakko ottaa esille Kristian Tammisen peli, 40 torjuntaa, 4 kertaa joutui kiekon ottaa sieltä selkänsä takkaa, että kyllä teillä maalivahtiosasto on ainakin sellainen, että se antaa teille mahdollisuuden joka pelissä voittaa. Totta kai joo, ja sitten itse pitää ruveta tekemään, että se on, me ollaan pahasti nyt kyllä niinku yhden kentän varassa, että he niinku painaa tonne peliin ja sitten on muut ottaa vähän välillä vastaan, mutta se, että jostain pitää kaivaa sitä onnistumista ja itseluottamusta ja kaikkea, että ei se tappio harmittaa kyllä niin paljon, että pitkä on kotimatka. No varmasti pitkä, mutta kumminkin se, että puolustajat on teillä 2 viimeisessä peleissä tehnyt kaikki teidän osumat, niin onko se jonkunnäköinen osvitta siitä, että pitää ruveta pikkuhiljaa työtä niitä pakkia sinne hyökkäysosastolle? Niin, sitten pitäisi muistaa puolustaa, että ehkä toka erässä sitten meidän maali edestä vastustajalla oli kyllä aika monta paikkaa, että siinä, mistä mainitsinkin, että tämmöinen torjuu, mutta mulla on ihan sama, kuka ne maalit tekee, mutta tämä on maalintekopeli ja pitää ruveta tekemään maaleja, että se kuitenkin antaa energiaa, että sama laulu, että pelataan hyvin joo ja eilen pelattiin hyvin, tänään puolet pelistä hyvin ja sitten kun ei tehdä maalia, niin vastustaja tekee, niin silloin hän ansaitsee voiton. Kyllä se näin on. Kiitoksia tästä, Janne Tuunanen. Onne tullut ensiksi voitosta. Minkälainen ottelu oli teidän silmiin? No se eka erä vähän kiekolla vähän semmoista arkaa. En tiedä, johtuiko siitä, kun ollaan hakattu päätä seinään noiden maalinteon kanssa itsekin tässä viimeiset pari peliä kotona. Toivottavasti vastaajat tulee meille tänne pelaamaan vähän eri tavalla, ettei ne lähde tänne niinku välttämättä hirveästi niin päästä päähän sitä peliä pelaamaan, että varsinkin ne 2 edellistä peliä, niin vastaan puolusti kyllä todella alhaalta koko ajan verrattuna normaaliin. Se oli meille vähän vaikeaa. Kyllä tänäänkin tässä mietin jossain vaiheessa siinä, että eikö se saa mistään niitä, niin kuin oli muutama tyhjä maalikin siinä, niin samat pelaat ei saa maaleja, mutta onneksi saatiin ne muutama siihen, että se vähän helpotti. Ja alivoima tänään hyvää. Aika paljon saatiin tuohon kolmanteen jäähyä, mutta alivoima, mikä on koko kauden ollut ihan hyvää, niin sillä saatiin sitten tapeltu ne pisteet ja sitten onneksi saatiin tuohon 4. maalikin vielä loppuun, niin siinä kyllä ratkaisi käytännön siihen sitten pelaaminen. No kyllä se näin oli ja vähän sitä ihmetteli siinä, että kun lasketaan kaveria vähän matkaan siihen peliin, että 3 perättäistä jäähyä ja vielä 5-3:lläkin 13 sekuntia, niin kyllä siinä vähän niin kuin oli, onko se vähän kurittomuutta vai mitä se oikein on? No toivottavasti sen pomppukiekkoon lyöt täysillä. Yrität lyödä sen, et sä voi siihen muutenkaan mennä. Niin. Me yritettiin lyödä kiekkoa, en mä tiedä miten niitä muuta tilanteita olisi voinut pelata mun mielestä. Et, luultavasti no antaa jäähyä, niissä ne antaa jäähyä. Ja mä, jos se tulee jäähyä, niin se tulee jäähyä. Totta kai me pitää kovaa palattua, että me voidaan niinku vaan antaa vastaan ottaa tätä kiekkoja tai mennä. Niin en kuritta, mutta se ei ainakaan mun mielestä ollut. Ehkä se yksi jäähyä, se mikä otettiin koukkaamista sen 3. alussa, niin se oli ainoa niinku semmoinen, niitä ei tarvii ottaa. Jos kamppailet kiekosta ja tulee jäähy, niin sitten se tulee joskus. Mutta onneksi oli hyvä AV tänään, niin sillä saatiin tapettua. Niin ja sitten totta kai varmasti lämmittää se, että Niemen Aleksikin sai maalin tehtyä uransa ensimmäisen. Varmasti sellaisia asioita, mitkä kantaa sitten jatkossa. No kyllä, ihan varmasti. Muutenkin nämä pakit ei edes tänä vuonna ole maaleja päässyt tekemään, eikä pistele muutenkaan siihen nähdä mitään. Kun potentiaali siellä olisikin niille, niin se oli ihan kiva, että Aleksi sai siihen maaliin ja varsinkin hänelläkin aika monta kertaa samassa paikkaa päässyt ampua tämän kauden aikana. Ja on ollut varmaan ylärimoja ja ollut lähellä, niin typät tuli tuohon paikkaan sitten.
All right. Kiitoksia herrolle tästä ja tsemppiä tuleviin koitoksiin. Kiitos. Kiitos. Kiitos.